Moi! Tällä videolla opiskellaan juhannussanastoa. Videolla tutustutaan juhannukseen liittyvään sanastoon, juhlapäiviin ja perinteisiin. Juhannus. Juhannus, eli puhekielessä Jussi, on juhla, jota vietetään kesäpäivän seisauksen aikaan. Juhannuksena on yötön yö, eli aurinko ei laske. Juhannusaatto. Juhannusaatto on perjantaina. Se on vapaapäivä monella työpaikalla. Juhannusaattona nostetaan lippu salkoon, ja lippu saa olla salossa yön yli. Juhannuspäivä. Juhannuspäivä on lauantaina juhannusaaton jälkeen. Mökki. Monet suomalaiset viettävät juhannusta mökillä. Osa jää kaupunkiin. Juhannussauna. Juhannuksena on tapana käydä saunassa. Vasta tai vihta. Saunassa käytetään vastaa eli vihtaa, joka on tehty koivun oksista. Juhannuskokko. Juhannuskokko on iso nuotio eli tuli, joka sytytetään juhannusaattona. Juhannustanssit. Juhannustanssit on yksi juhannuksen perinne. Siinä mennään tanssimaan johonkin paikkaan. Juhannustaika. Juhannustaika on vanha juhannuksen perinne. Siinä on ideana selvittää, kuka on tuleva puoliso tai millainen tulevaisuus sinulla on. Juhannustaijoissa käytetään esimerkiksi kukkia, peiliä tai vettä. Katsotaan seuraavaksi juhannuksen koristeita. Juhannuskoivu. Perinne on tuoda juhannuskoivuja esimerkiksi etuoven lähelle. Juhannussalko. Juhannussalko on suomenruotsalainen juhannusperinne. Siinä pystytetään salko, joka koristellaan esimerkiksi kasveilla. Katsotaan seuraavaksi juhannuksen ruokia ja juomia. Makkara. Kala. Uudet perunat. Uudet perunat ovat kesän ensimmäiset perunat. Mansikat. Alkoholi. Tässä vielä toivotuksia, joita käytetään juhannuksena. Hyvää juhannusta tai hyvää Jussia. Hauskaa juhannusta. Rentouttavaa juhannusta. Kiitos, että katsoit videon. Nähdään!